Tänään on esillä iso päivä, eli Kiia pääsee toteuttamaan unelmansa joulupukin tapaamisesta. Me ollaan täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä ja otetaan kohta lento kohti Rovaniemea. Meillä on Kiialle ja hänen perheelleen paljon ylläreitä tulossa. Tulkaa mukaan kattoo, mitä kaikkea meillä on tiedossa. Ja iso kiitos kaikille, ketkä oli mahdollistamassa tätä. Moikka! Moikka Kiia! Kiian suurimmat idolit Onneli ja Anneli saattelivat hänet unelmien matkalle. Sitten meillä on vielä Tingelstiina ja Tangelstiinalta tullut tämmöisiä taikamaagina-auhoja, jotka on semmosia, että nyt kun sä oot menossa lentokoneeseen, niin jos sulla jännittää se lentokonejuttu, niin sä voit vaan miettiä tätä nauhaa ja miettiä sitä Tingelstiina ja Tangelstiinan ihmeellistä puutarhaa, josta nämäkin nauhat on kasvanut. Rovaniemen lentokentältä suunnattiin suoraan Joulupukin kylään. Mennään katsomaan joulupukkiin. Kohta mennään. No niin! Kerkkiä, kiva nähdä sinua. Noi, tuuks sä tänne istuu mun kanssa tuota? 1, 2 ja 3. Noinikään, no niin. Ja tuppa säkin sanoo morjesta. Kiva nähdä taas. Kiva nähdä taas. Hetki Siitä on meni, pitkä mutta aika, niin, joo, niin. ainakin viikko. Kyllä. Joo. Hienoa, että saatiin tulla tänne. Kiva, ilman muuta. Tää on mukavaa, että pääsit tulemaan. No niin, minkälainen matka sulla on ollut oikein? Hyvä. Hän on kiva juttu sit, joo. Ja mä oon nähnyt oikeesti Onneli. Onneli Anneli. Joo. Niin, ne oli lentokentällä meitä vastassa. Oliks ne siellä? Voi ku kiva, no niin. Mitäs niille kuuluu? Hyvä. Hyvä. Eihän ne Tää vaan... on vähän kasvanut. Oliko ne kasvanut? Joo. Oli. Ne on taas syönyt puuroa. Se on hyvä. Mutta arvaa mitä? No. Mies sai Tangelstiinat ja Tingelstiinat yhden taikanauhan. Taikanauhan. Joo. Tingelstiina ja Tangelstiina. Voi kun kiva, joo. Mitäs sillä taikanauhalla voi tehdä? Ja jos pelottaa siellä, Joo. niin sitten tulee vähän niinku yllätyksiä siitä nauhasta. Hyvä se on. Ja kun se purkautuu, niin siitä tulee vähän kimallesta. Hui, oikein kimalletta, joo. Yes, Oi, upea juttu, tää meni hienosti taas. Nonni. Hyvä. Noin. Hei, otetaan heippaa. Hei. Moi. Ravintola Sirmakko tarjosi koko matkaseurueelle maittavan päivällisenä. Täällä on ruokaa meille. Kyllä. Loistavaa. Ja ensimmäinen valkoinen vasa, mikä mulle syntyy, niin siitä sen nimeksi tulee Kiia. Tämän jälkeen Kiian perhe pääsi levättämään ja avaamaan pukilta saatuja lahjoja Arctic Light hotellille, jossa perheelle oli varattu luksushuone. Sieltä on yksi sun ja yksi Taikanen. Oho, kato, Taikallekin on ihan oma. Ilta huipentui mahtavaan illalliseen Arctic Boulevard-ravintolassa. Anna heinää varmaan. Sillä on kova nälkä. Toisena päivänä päästiin Luxury Actionin moottorikelkkakyydillä porofarmille. Kiian yksi unelma oli myös päästä näkemään poroja. Otat siihen. Osaakohan nää lentää? Osaa. Lentoon! Lentoon! Nyt oli lähellä. Meinattiin kyllä lähteä lentoon. Meinattiin niin kova ala. Lennokkaan poroilun jälkeen päästimme perheen lepäämään takaisin hotellille ja Brother Christmas kävi noutamassa kotipizzasta lounaan. Moikka, onks kellään nälkää? Tämän jälkeen suuntasimme Choco Deliin jälkiruualle. Revon lahjoitti perheelle 200 € lahjakortin vapaaseen käyttöön kauppakeskuksessa. Sitten vaan shopauttelemaan.
Toisen illan illallinen nautittiin ravintola Rossossa. Ihminen antoi tänään mulle tämmösen ja sä halusit, mä annan sen sulle. Laitetaanko katos Kiia miten kaunis? Kato Kiia minkälainen suojelusenkeli. 3. päivä alkoi matkalla Husky Safarille talvisissa maisemissa. Hirveästi kaikista. Antoiko se pusun? Koirien silittelyiden jälkeen oli aika aloittaa kotimatka ja suunnata kohti Rovaniemen lentokenttää, missä lentokoneen miehistö toivotti matkalaiset tervetulleeksi kyytiin. Matka onnistui yhteistyökumppaneiden ansiosta parhaalla mahdollisella tavalla. Kiitos kaikille mukana olleille.